Morjens, murmelit. Tää lähti laakista nauhoittamaan. Tota noin, ostakaa nyt tää, tota noin, 82 virikannella, virinokalla, kaasarisen 98 suutin, starttikin on, pölytikkuva tuonne reikään seisomaan, tuonne laatikon kanssa, en uskaltanut laittaa sen tossa. Se olisi hyvä laatikko tähän vaan, joku pahvi päälle ja tota noin, on the road. Niin, ja variaattorithan siinä on viritetty, mutta kun tästä niin saatana kauan mä oon hävittänyt sen, kun mä tein silloin kaksi konetta, A ja B koneen, tää on se B kone, enää mä enää muista minkä painoiset rullat vastapainijouset ynnä muut siellä on, enkä rupea kyllä avaamaankaan, mutta omas kokemuksestani tiedän, että ne on varsin hyvät. Tietysti ne, jotka arvostaa jotain Boatian skootteria vaan 55 arvoiseksi, eihän niin köyhätaskuun saatana rahaa ostaa tätä. 300 € koko paketti. Ei vittu, kun nyt koneeseen ja koneet tulille ja vittu keulimaan kylille. En nyt vittu nyt jaksa muuta selittää tästä koneesta. Kyllä mä en edes muista niitä variaattoreita. Enkä viitti ruveta sen takia avaamaan. Mutta kyllä ne kuitenkin on. Siellä on takaputkimissa kisajouset, jääkymi ja vastapainijousi. Olisikohan tässä ollut 55 rullat vai liukupalat niin etuvarissa? Sitä mä en kyllä pysty sanomaan enkä muistamaan. Ei, kato, muisti on mennyt. Ja tää paperi on hävinnyt, kun mulla oli kaksi näitä koneita. Sen toisenhan mä myin silloin. Koneet. Taisin myös 350, vai mitähän se oli? Nyt saa 300 vittu kaasareineen kaikki ne. Starttikin on perkele uusi. Ei muuta. Katsellaan, jos joku innostuu. Se on nyt morjens.